No niin, alahan nyt selittämään. Siinä on tommonen muna, joka on syöty. Joka on syöty jo. Joo, ja miekö syödämään, että lopu sinulle sitten, että tämmönen? Mikä tämmönen oikaa? Niin, siellä on joku lelu. Sitten tässä on. Siinä on vatsari sinistä. Lisää. No näyttää olevan juu. Sitten tämmönen karkki. No, näyttää olevan. Tämmönen. Dumple. Marianne. Ja sit siinä on tämmönen 4 pääsiäismunaa. Pientä. No näyttää olevan juu. Että. Näin. Noissa pienissä ei ole yllätyksiä. Ei, mutta tässä on joku. Että siihen mietin. Ootko se teillä jo MMM? Oon. Entäs tämä? Se on tuhottu jo. Aha! Kyllä me syöneet. Katsotaan ensi viikon kokona syöty. Ei se ole näin. Ei ne ole mitään syöty. Tuosta me jätän sitten tuon yllätyksen tuohon herralle. Mä oon päättänyt, että mie sitä tarvitsi. Niin, että siihen. Joo, nyt on. No niin.